Moi. Moi. Kaikki on varmaan tottunut siihen, että me tuolla pihalla värkätään sitä bussia, mutta tänään meillä on vähän erilaisempi video. Tänään ollaan sisätiloissa ja tehdään jotain vähän muuta. Mitäs me tänään tehdään? Tänään bussin siellä meillä on työn alla drifteri, eli siihen pientä päivitystä. Juurikin näin. Sitten katsotaan, minkälainen peli on kyseessä. Joo. Tosiaan tänään olisi tarkoitus hiukan päivittää tämän auton ohjausta. Eli tosiaan täällä on jatketut raidetangot. Sitten tosiaan on entiset tukivarret ja sitten iskarin siirtopalat. Miksiköhän noita sanotaan? Yläpäihin tulee kiinni tommoset, että iskarin yläpää siirtyy vähän ulommaksi. Niin päivitellään niitä hiukan. Tadaa! Sinistä kultaa. Joo, tosiaan. Käytettyä sarjaa, mutta kuitenkin tosiaan Weissfabit laitetaan tuonne paikalleen. Jes, lähdetään hommiin. Mihin nämä vois mennä? On tämmönen palapeli. Arvuttelin siis Jenniltä, että mihin nämä vois mennä. Katsotaan löytääkö. Mitä tässä niinku, vaihtuu tässä muuta kuin nää? Vaihtuu. Niin sekin mulla on niinku jäänyt tietämättä. Suuntaisin katsetta ylemmäksi. Sisko, et sä ole sanonut mulle näistä mitään? En olekaan. Tuonne. Näet nuo punaiset tuolla. Niitten tilalta. Niin, että nuokin pitää ottaa pois. Joo. Niin, että Koko tämä systeemi tulee alas täältä. Mutta vaihdetaan ensin nämä varret, niin saadaan sitten tolppa alas tuolta. Sano vai? Niin kuin mä huvittaa, kun aletaan pikkuhiljaa salailemaan toisiltamme ostoksia. Niin sä sanoit, että mä ainoastaan nuo ja sitten nyt täällä tulee tämmöisiä yllätyksiä. Upsis. Mut siis en tuomitse, mutta siis sillä mä oon hämmentynyt, että mitä noi muut palikat on. Joo. Sitten, mihinkä tämmönen voisi tulla? Onko se tää joku näistä? Hyvä, erittäin hyvä. Just siinä. Ja nyt justiin muistan, että nuo pitää käydä ostamassa. Ei oo noita. Damn it. Joo, tosiaan kun nämä on jatkettu, ne on niinku vedetty alkuperäinen poikki ja hitsattu tanko väliin. Ne on liian pitkä nyt sitten näille. Ja justiin puhuttiin, että pitää elää säästeliästi loppuun, mutta tähän löytyy kyllä aina. Se. Hei, tehdäänpä nyt hommia. No niin. Jos haluaa naisen olevan hiljaa, niin laita nostoihin käyntiin. Pikku se hiekka viime kesältä. Ne vaan jää tolleen. Joo. Sitten ne lähtee tosta näin vai irti. Niin molemmat puolet vai toinen kesällä? Onks väliä? Ei ole väliä. Otetaan kaikki vaan irti. Niin kaikki mikä lähtee. Kaikki mikä lähtee. Tästä vaan? Joo. No, hyvä. Ensimmäiset. Täällä hyvät naiset ja herrat, ammattimekaanikko toimissaan. Motivaatio on menettämässä. Älä nyt. Hyvin se menee. Heittää mua tuolla listalla kohta. Pientä vittuilla havaittavissa. Pitäisi nyt käyttää sitä 10 päivää myöhemmin. Mä oon edelleen aivan kuihtunut ja nääntynytkään, jos syönyt eikä juonut. 12 hours later. Niin. Joko se on irti? Ei. Onko nyt? Haluatko mustaa silmän? Entä nyt? Mitä? Kuinka julkeat? Tuolla tavalla uhkailee väkivallalla.
Siis mä näytän kuulemma kissan pennulta, kun mä suutun, niin voit vaan kuvitella, kuinka tosissaan nämä ottaa. Ja onko suuttunut? Et. Niin. Tämän videon ideahan oli nimenomaan pääsee vähän seuraamaan vähän niin kuin meidän talli-iltaan mukana. Tai ainakin semmoinen kooste. Niin. Tämä meidän elämä on kesäisin. No kyllähän me talvella tehtiin tuo takapää, mutta... Joo, nyt on kyllä tämä rassaaminen kyllä jäänyt vähän vähemmän. Välillä niinkin päin. Niin, jos tätä pitäisi tehdä, niin sittenhän meillä ei olisi bussia. Niin. Ei ole tarvinnut tehdä. Niin. Toimii kuin kello. Päivä 2 ja mitä tapahtuu? Keskivaikea jumi. Keskivaikea jumi, joo. Tää vähän vastustaa tämä vanha pallonivel. Se on tuolla vuosikausia jo ollut. Niin vaatii vähän väkivaltaa, että saadaan se pois. Noin. Tämä on tämmöinen hyvin niin kuin kotikutoinen systeemi. Sitten jos vertaa tähän Weisswebin omaan, on huomattavasti simppelimpi systeemi. The next day. No niin, nyt ollaan siinä pisteessä, että ollaan saatu vanhat tukiparret pois. Ne löytyy sieltä meillä tallin lattialla. Ja jos katsotaan tänne, niin nyt tosiaan on uudet Weisswebin tukivarret paikallaan. Noin. Tosiaan etuvakaaja, sen kohtalo tulee olemaan sellainen, että kun tässä on ollut etuvakaajan kiinnitys tuohon iskun vaimentimeen, se täytyy muuttaa, se rajoittaa tuota kääntyvyyttä sen verran paljon, että katsotaan, otetaanko vakaaja kokonaan pois vai siirrytäänkö tuohon malliin, että se tulee tuohon tukivarteen kiinni. Mutta joo, ne tosiaan on siellä paikallaan nyt. Toisella puolella näkyy, että meillä on tosiaan tuo vanha sisempi raidetangon pää tuolla paikallaan. Se on liian pitkä, se pitää vaihtaa vakioon. Niin sitten voidaan laittaa nuo setin mukana tulleet ulommat raidetangon päät sitten paikalleen. Ja sitten tosiaan pieniä muutoksia tuli myöskin tänne iskuvoimentujen yläpäähän. Eli siihen tehtiin tosiaan vähän lisää tilaa. Saadaan tuota iskuvaimentimeen yläpäätä nyt sitten vähän tänne ulommaksi verrattuna tuohon vakioon. Ja sehän tosiaan sitten kompensoi tuota pitempää alatukivartta. Mutta joo, se on nyt siinä mallilla ja laitetaan loput kiinni. Noin. Nyt lattia yhtä kannata. Ja siinä niin. Onpa harvinaisen kiva laittaa jarrusotula paikalleen, kun saa pyörät tämmöiseen asentoon. Noin. Jarrut paikallaan sitten vielä. Letku tuonne iskariin kiinni. Vähän alkaa vakio jarruletku käymään lyhyeksi, mutta kyllä se näyttäisi, että se vielä siinä ehkä mahtuu olemaan. Piisaa just ja just tuo pituus. Millä sä saat kun ootte? Vaikka sulla olisikin millä vääntää. Kyllä se tarraa siihen sitten kiinni. Kyllä tuolla henkäyttäväksi. Mä vaan, ettei nyt sattuisi mitään. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Tässä arvon naiset ja herrat. Esittelen teille suostuttelijan.
Ettei ne lipeis hyviä. Kato! Viimeinkin. Noin vai. Ollut kiinnikään. Tää on kyllä... Joo, siitä vaan. Pystyykö sä tää? Joo. Aha. Tää on kyllä työkalujen äiti. Joo, tosiaan käytiin paikallisesta varaosaliikkeestä hakemassa vakiot raidetangon sisäpäät. Ja miksi mä näytän nyt tässä ruuvaan, niin syy on siinä se, että tämä setti, missä tuli ulompi ja sisempi, niin kuin kummatkin, oli halvempi kuin pelkkä sisäpää. Niin, en kyllä ymmärrä tätä hinnoittelua, mutta niin se vain asia oli. Eikä ole juttu. Missä se... Terveiset vaan sille kaverille, kuka on laittanut joskus kiinni. Mikä sen äidin suostuttelija? Miten pääsi mennä? Miten mun äiti nyt liittyy tähän yhtään mitenkään? Tuon putkeen. Se on vain suostuttelija, ei kenenkään. Mutta sä sanoit, että se on joku suostuttelijoiden äiti. Työkalujen äiti. Saanko? Saan piirtyä tämän otteen tässä. Mitäs meidän mainostaa, että nämä on myynnissä? Vai myydäänkö nämä muutenkin käsistä? Sä voisit pitää semmoisen pienen myyntipuheen, myyntiesittelyn siinä. Joo, ei. Ei kun mä vaan mietin, että oi, kato kun kävellään lähekkään. Niin, sulla on niitä WhatsAppeja muutenkin, niin... Joo, kyllä mä uskon. Että taitaa mennä Jos nyt joku videoiden katselija haluaa ostaa tuon vanhan sarjan, eli E36 pitemmät tukivarret, jatketut raidetangon päät, iskarin siirto tai yläpään siirtosarja. Mitäs muuta kaikkea siellä löytyy? Pari kappaletta uusia raidetangon päitä tulee kans mukaan, koska ne tulee tästä ylimääräisenä. Ja niitä tässä autossa ei ollut käyttää. No niin, miltäs täällä näyttää? Täällä on tosiaan nyt uudet sisemmät raidetangon päät on kiinni. Nuo Weissfabin omat raidetangon päät. Ulommat on kiinni. Tukivarret on kiinni, se nyt on nähtykin. Ja täällä on kaikki ihan niinku suurin piirtein kuuluukin. Tosiaan tästä havainnollistan, että on aika paljon aurausta. Vähän joutuu kyllä säätää sitä. Oi vitsi, kun tätä pääsee testaamaan joku päivä. Ai että. No niin, siinä oli semmoinen projekti. Tosiaan tuommoinenkin löytyy taloudesta, niin ehkä tulette jatkossa jo vähän enemmän näkemään myös sitä. Joo, tosiaan oli ihan kiva saada vähän päivitettyä tuota ja ehkä kohta päästään testaamaan, että miten nuo uudet osat toimii. Ja ehkä tämä on se syy, miksi se pussi ylipäätään on hankittu. Niin kuin mainitaankin kyllä vaivihkaa videolla siitä, että Kyllä. tulee auton säilytyskuljetustilat, niin tämä on se syy. Mm-hmm. Että tästäkin tulee jatkossa videota, että ei pelkästään bussista. Joo, ja tulee varmasti kyllä paljon muustakin. Siitä sitten myöhemmin. Kiitoksia katsomisesta. Moi moi. Moi moi.